Jes, pistetään nauhalle, niin on sitten mahdollisesti myöhempää käyttöä varten. Eli tervetuloa tammikuun ensimmäiseen maanantain tiimit Zoomiin. Meillä on Riikan kick-off viikonloppu takana ja siellä toki tuli paljon kaikenlaista asiaa, mutta keskitytään me tänään ajankohtaiseen asiaan, hyvin tärkeäseen asiaan, mikä oli myöskin siellä lauantai-päivän yksi isoista puheenvuoroista, nimittäin painonhallinta ja siihen liittyvät asiat. Ja se oli hauska juttu, kun se painon kertyminen, kun se on niin sellaista, niin kuin, kun se tulee pikkuhiljaa, että sitä kukaan ei niin kuin, mene tänään nukkumaan ja huomenna on kasvanut monta senttiä johonkin suuntaan, vaan se tulee niin pikkuhiljaa, että sitä ei sillä tavalla huomaa. Jossain kohtaa ihminen tajuaa, että joku vaate kiristää, ja siinäkin kohtaa vielä vähän ihmetellä, että miten tämä ei nyt niin kuin jotenkin istu kauhean hyvin mun päällä, vaikka tämä on siis ihan mun oma vaate. Eli ihminen ei siinäkään vielä osaa niin kuin ymmärtää sitä, pysty heti näkemään, että nyt on itselle tapahtunut jotain. Musta niin kuin huippu, mä en tiedä onko se edes hupaisa, vai onko se surkuhupaisa, oli siis iso lehtiartikkeli tuossa Keski-Uusimaassa. Mä en muista, oliko kierrättäminen vai mikä oli sen pääaihe, niin siinä tämä haastateltu nainen kertoi, että hänen vaatteensa ovat kaapissa pienentyneet. Niin sitten hän on myynyt ne vanhat vaatteet, että hän on ostanut sitten uusia oikean kokoisia vaatteita. Ja mä ajattelin silloin, että voiko oikeasti joku ajatella niin, että vaatteet menee pienemmäksi, vaikka kyllä munkin mielestä on joitain vaatteita ihan selkeästi tuolla kaapissa kutistunut. Mutta että se painon nousu tapahtuu niin salakavalasti siinä meidän elämässä, että vaatteethan joustaa ja sitten vasta jossain kohtaa ne tulee niin vastaan, että tajuaa, että nyt tässä on jotain jollekin tapahtunut. Ja mä jaan täältä mun ruudun, niin käydään katsomassa, minkälaisia asioita me saatiin tuolta Riiasta mukaamme. Jaha, nyt mulla on siellä ihan tuolta ja tuolta. Ei. Pieni hetki. Mulla aukesi nyt joku ihan väärä kohta. Tossa. No niin, sieltä. Tästä on ollut aikaisemminkin puhetta ja te olette nähneet, ja hei, nämä kuvat näyttää hassuilta, kun me istuttiin salissa sillä tavalla, että ei saanut ihan suoraan sieltä screeniltä kuvia, niin ne on siksi vähän tolleen vinossa, kun mä oon siitä alhaalta niitä ottanut. Me ei voida tuijottaa pelkästään vaikka vaan lukuihin, vaan sillä on ihan hirvittävän iso merkitys sillä, mikä on se ihmisen kropan niin kuin koostumus ja missä se paino milläkin tavalla on. Tässä oli tämmöinen esimerkki, nopeasti käyn läpi kahdesta henkilöstä, jotka on yhtä pitkiä, painaa yhtä paljon, ja niillä on täysin erilainen rasvaprosentti. Siinä sinivihreä kaveri, rasvaprosentti 5, hän siis treenaa, on hyvin lihaksikas. Ja sitten siinä on vieressä treenaamaton henkilö, jonka rasvaprosentti on 30. Molempien, jos mietitään, että millä tavalla me ollaan sitä niin kuin mitä laskukaavaa me ollaan käytetty siinä, että mikä meidän niin kuin paino on, niin mehän käytetään sitä painoindeksiä, PMItä, niin sen mukaan molemmat heistä ovat ylipainoisia. Mutta jos ajattelee tätä, vaikka tämä on vain niin kuin piirretty kuva, mutta se jo niin kuin kertoo, että toista heistä ei voi sanoa ylipainoiseksi ja toista voi sitten vähän helpommin. Eli sillä kehon koostumuksella on tosi iso merkitys, mistä se paino tulee, missä
se, mihin se kaikki, minkä muotoisia me ollaan, mihin se paino, miten se jakautuu siellä meidän kropassa. Ja tässä olikin, eli tässä on suoraan nyt sieltä sitten otettuja valokuvia, eli täällä on tämä Body Mass Index, eli BMI, vanha painoindeksi, eli me jaataan meidän paino meidän pituuden neliöllä. Sitten täällä on tämmöinen tuttu sana kuin Ashwell. Varmaan suurin osa muistaa, että tämmöisestä Ashwellista ollaan mekin puhuttu. Ja se on paljon parempi tapa niin kuin tutustua niihin mittoihin ja katsoa, että mikä se oma tilanne on. Ja siinä on tämmöinen vyötärö- ja pituussuhde. Ja tässä on yksi esimerkki. Tässä on Maria, joka on 170 senttiä pitkä, ja hän on 65 kilon painoinen, ja vyötärö on 87 senttiä. Nyt jos me käytetään sitä painoindeksiä, BMItä, niin sen mukaan Marian normaalipainoindeksi on 22,5. Me ei nyt sitten yhtään tiedetä, että muuta kuin nämä mitat, mitä Marjassa on. Jos me käytetään tätä vyötärön ja pituuden suhdetta, lasketaan se, eli vyötärön ympärysmitta jaataan meidän pituudella, niin siinä tulokseksi tulee 0,51, eli sen mukaan Marja luokitellaan ylipainoiseksi ja nimenomaan niin, että se haitallinen ylipaino on vyötäröllä. Tässä on taulukko, eli tässä on se BMI, mitä ollaan käytetty, paino jaettuna pituuden neliöllä. Ja sen mukaan Maria asettuu tuonne normaalipainoiselle, eli 18,5-24,9. Että hän on vielä tuolla terveessä sarakkeessa. Ja sitten jos me otetaan tämä Ashwellin mukainen, eli vyötärö jaettuna pituudella, niin tietenkin se, että mitä kapeampi se vyötärö on siihen pituuteen suhteen, niin sitä pienempi vastaus sieltä tulee. Ja se 0,51 sai Marian tänne ylipainon puolelle, eli lähestyvä omenavyötärö, eli pitää olla jo niin kuin hyvin tarkkana asian kanssa ja mieluiten jo tehdä jotain. Eli tämä on semmoinen niin kuin hyvin kertova tämä Ashwellin taulukko. Ja meillähän on tämä tämmöinen taulukko ollut käytössä. Tässä on vaan suoraan pistetty koordinaatistoon. Siellä on se vyötärön ympärysmitta, siellä on se oma pituus. Tässä, mitä se Maria oli, se vyötärö oli 87, eli se on tällä kohtaa, ja sen pituus, paljon se oli siinä pitkä? 170. 170, se oli. Niin mä hukkasin jo hiire, niin sitten hän menee tonne päärynäomenalle, tonne keltaiselle alueelle. 165 se oli pitkä. Se menee tuonne keltaiselle alueelle. Eli harkitse toimenpiteitä, jos on 18 plus vuotta, ja jos on alle 18-vuotias, niin tartu jo toimeen, että sieltä sitten ei pääse lapsesta asti kertymään. Eli tämä on meillä niin kuin tuttu asia. Neolifella on meille erittäin hyvät työkalut tähän painonhallintaan. Me ollaan puhuttu niistä ja jokainen varmasti niin kuin ensimmäisenä tulee mieleen se painonhallintaopas, eli Neolife-ohjelma. Mutta mä voisin sanoa, että tähän painonhallinnan starttiin on olemassa myös toinen työkalu, ja se on se Neolifein kehon puhdistusohjelma. Sehän ei ole mikään varsinainen, sehän ei ole niin kuin oikeasti detox, vaan kehon puhdistusohjelma. Ja mä voisin pyytää sieltä nyt Johannan, tuutko tänne ruudulle mun kanssa, niin vaihdetaan pari sanaa aiheesta. Mä lopetan tämän jaon ja jos mä katson, että miten mä sain meidät siihen. Onko multispeaker? Ei. Laitetaan tuohon galleriin. No niin, en mä nyt saa meitä niin, että me oltaisiin vierekkäin meidän kuvat tuossa noin, kun meitä on näin monta.
Osaatko tehdä niin? En muuta. Mutta okei, hei, mä tiedän nyt, että Johanna, että sä oot tämän vuodenvaihteen jälkeen niin tehnyt tämän Neolifein kehonpuhdistusohjelman, niin mm, miksi sä päätit tehdä semmoisen? Se oli silleen, että kun joulu ja sitten uuden vuoden juhlien jälkeen menin töihin, niin työhousut alkoi kiristämään. Ja se oli tosi ärsyttävää. En halunnut ottaa isompaa kokoa, vaikka siellähän on siis vaikka tämä XXL, otat sieltä vaan pinosta, mutta ei ole kivaa. No ei, se on aina vähän, se on vähän henkinen tappio, jos joudut ottaa suuremman vaatekkoon, eikö vaan? Niin, joo, että ei tullut semmoista ideaa. No, sä teit sen kehon puhdistuksen. Minkälainen fiilis sulla siitä tuli ja mitä se niinku muutti? Minkälaisia tuloksia sä sait? Eli miten se kysymys meni? Ootas Niin, nyt. että millainen fiilis sulla siitä jäi? Minkälaisia Mm. tuloksia sä sait siitä? Joo, siis tällä kertaa se oli jotenkin helpompaa. Ehkä mä olin jotenkin päättäväisempi. Ja sitten mä katsoin, että mulla on siinä niin kuin vapaa päivä silloin toisena päivänä, että koska eka päivä menee vähän helpommin, mutta toka päivä on vähän vaikeampi, niin mulla oli sitten siinä vapaa päivä. Ja mulla lähti 3 senttiä niin kuin vyötäröltä siinä 3 päivässä ja 1,5 kiloa. Ja mä olin niin kuin tosi energinen, että se oli mun mielestä niin kuin vähän yllättävää, kun mä ajattelin, että mä en varmaan jaksa mitään, mutta mä siis jaksoin iltavuorossakin niin kuin ihan tehdä töitä. Et en ollut nuutunut. Joo, se on mahtava olo, se energisyys, mikä siitä tulee. Sä sanoit, että tämä oli ehkä helpompaa kuin ennen. Osaatko sä sanoa, monta kertaa sä oot tehnyt tämän kehonpuhdistuksen? Uh, Oon mä varmaan About. ehkä 3, 4. Joo, Joo. joo. Ja toi, mitä sä sanoit tuosta, että sulla oli toisena päivänä vapaa päivä, niin se on ainakin, mä oon niin kuin jokaiselle, joka sen tekee, niin mä ohjeistan, että pyri siihen, että silloin toisena päivänä sun ei tarvitse lähteä töihin tai ei ole mitään rankkaa turnausta tai muuta. Että se toinen päivä on ainakin itselläkin se kaikkein se vähän energisempi. Että se eka päivä menee vielä edellisen päivän bensoilla, mutta tokana päivänä sitten totuus paljastuu. Oliko joku, näin niin kuin yleensä ottaen, kun sä oot näitä tehnyt, niin onko siinä joku asia, mikä on haastavaa tai vaikeaa tai ärsyttävää? Mm. Vaikea on olla ilman kahvia, mutta mä sitten sitä ihan kohtuudella otan, mutta en laita tietenkään sokeria, että pikkusen maitoa. Ja äh, ehkä siitä kannattaa puhua, ettei tule ummetusta, niin kannattaa siihen sitten jotenkin varautua, Mm, että niin kun, ei mene maha lukkoon, kun vaihtaa ruokavalioa yhtäkkiä, että kannattaa ainakin niin kuin käydä kävelyllä ja silleen, ja juoda sitä vettä, se vedenjuonti. Se on niin kuin tosi tärkeää, että se on helposti unohtuu. mm. Joo, siinä melkein pitää olla joku pikku kello soimassa. Hei, minkälaisille tai kenelle sä suosittelisit tämmöistä kehonpuhdistusta? Tuli yhtäkkiä mieleen, että kelle sä voisit niin kuin sanoa, että se olisi hyvä juttu? Äh, No mun mielestä niin kuin kelle tahansa aikuiselle, että kun tuntuu, että on niin kuin vähän semmoista turvotusta ja vähän semmoinen väsynyt olo, tukkonen, semmoinen vetämätön olo. Niin, ja sitten myöskin, jos ennen esimerkiksi jotakin juhlaa tai matkaa, niin mun mielestä hyvä, että mä otin sen tuohon ennen Riikan reissua, että on niin kuin kivempi sitten siellä reissussa olla. Kyllä, se oli hyvin sanottu, että jokaiselle aikuiselle, kyllä meillä varmaan ihan jokainen meistä välillä syö, juo ja elää niin, että on hyödyllistä niin kuin hommaa sitten vähän katkaista. Hei, mä kysyn Johanna vielä sellaista, että nyt kun sä
aloitit tällä kehonpuhistuksella, niin sä sitten teit jonkunnäköisen päätöksen, tuliko se tuolla Riassa vai jo sitä ennen sitten? Joo, mä ajattelin, että nyt mä ihan oikeasti niin kun, se tuli aikaisemmin jo tuo päätös, että mä haluan niin kun nyt enemmän, että ei pelkästään sitä semmoista, että pari kiloa pois ja vähän turvotusta pois, vaan niin kun alkaa ihan oikeasti niin kun sen painonhallinnan ja painonpudotuksen. Ja kun on päässyt niin kun hyvään alkuun, niin mä en niin kuin halua sabotoida, että tämä niin kuin alkaa syömään taas normaalisti, vaan mä en tietenkään nyt kasviksilla mene, vaan jatkan sillä Neolife-painonpudotusohjelmalla, mikä on mun mielestä kätevä ja se helpottaa niin kuin elämää, että se onnistuu. Nyt se onnistuu. Mulla on semmoinen olo. Hyvä. Mä uskon, että onnistut, kun sä oot sen asian päättänyt. Hei, kiitos Johanna, kun kävit tässä kertomassa omia kuulumisia, niin me jatketaan Joo, vähän, kiitti. vähän tästä niin vielä eteenpäin. Mm, tuolta. No ei se nyt lähtenyt sieltä, mistä mä ajattelin. Lähtisikö se tosta? Jes, tossa oltiin ja tosta jatketaan. Eli Neolifein painonhallintaohjelma, minkä Johannakin tuossa mainitsi. Siellä on tämä opas painonhallintaohjelmaan, joka on siis ihan älyttömän hyvä työkalu siihen painonhallintaan. Että totta kai se vaatii, että sä päätät, ja se vaatii, että sulla on vähän sitä selkärankaa. Ei se pelkkä vihko tee taikoja, että saatat sen vihko esiin, niin alkaa kilot pudota kolisee vaan lattialle ja näin. Kyllä siinä pitää niinku itse tehdä, mutta se on monelle, se on se joku vähän kättä pidempi, mistä ottaa kiinni, se ohjenuora, mitä seurata, mikä auttaa sitten siihen, että niitä tuloksia tulee. Ja kun tällaisen ohjelman aloittaa, niin tämä kamalin asia on tämä mieluiten itsestä vähissä vaatteissa valokuva. Ja ainakin niin kuin itse, jos minä nyt katsoo tuossa viime syksyltä on semmoisia epäedullisia kuvakulmia ja joissain kuvissa näkyy semmoinen, että on niin kuin turvonnut olo ja muu, niin itsestä vaan niin kuin valokuva siinä tilanteessa kun on. Ja sitten kannattaa mitata. Tämä Neolifein painonhallintaohjelma, kun se perustuu verensokerihallintaan, niin se on rakennettu niin, että monilla tulokset näkyy ensin mittanauhassa ennen kuin puntarissa, koska se oikeasti polttaa rasvaa ja kun me syödään oikealla tavalla, niin se säästää meidän lihasta. Ja kun sitä rasvaa sieltä palaa, niin tosiaan sentit on ne, jotka sieltä eka karisee ja sitten se vasta alkaa näkyä puntarissa. Eli täällä on, että sä niin kun mieti se asia, päätä se asia, tee se tavoite. Mä voin tähän samaan sanoa, että mulla on monena vuonna ollut keväällä semmoinen, että nyt kun kesä tulee, niin semmoinen vaate ja tämmöinen vaate ja tuommoinen vaate. Ja sitten kesällä harmitellut, että niin kuin viime kesänä mulla on yksi kaunis, ihana kesävaate, semmoinen haalari, ja mä laitoin sen päälle, ja sitten mulle vaan tuli semmoinen olo, että tämä ei nyt istu mulle hyvin. Ja mä oon päättänyt, että toukokuussa minä päivänä se mekko tai se haalari on mulla päällä niin, että mä oon hyvillä mielellä. Ihan niin kuin Johanna, niin mä oon Johanna päättänyt saman, että se ei ole nyt pelkästään tämä kehonpuhdistus tässä, minkä mäkin tein vuodenvaihteen jälkeen, vaan niitä kiloja oikeasti lähtee niin, että ne myös pysyy poissa. Ja senpä takia tänne muistakaa täyttää se ensimmäinen sivu sieltä vihkosesta. Puhuin tuosta verensokerihallinnasta täällä keskellä, tämä on käyty tosi monta kertaa läpi, mutta että se ruokavalio, mitä me syödään Neolife-ohjelmassa tai ohjelman aikana, niin rakentuu sellaisista ruoka-annoksista, välipaloista, että se verensokerin nousut, niin kuin liian kovat nousut ja romahtavat putoamiset jää sieltä pois ja se pysyy turvataajuudella koko ajan. Silloin meillä rasva palaa ja sitä ei varastoidu. Se on niin kuin se ehdoton hyvä tässä. Siellä Neolife-ohjelmassa annetaan tämmöinen terveellinen ateriasuunnitelma, ja tämähän on nyt nimenomaan sen kehonpuhdistusohjelman 3. päivä. Eli siellä olisi aamiaiseksi ja lounaaksi olisi Neolife-sheikit, sitten olisi 2 välipalaa Neolife-baaria, teetä, ja 1 ateria sitten niin, että siellä on kalaa, kanaa, lihaa, kasvikunnan proteiinia, vihreitä kasviksia. Eli
jos painoa on paljon, jos ajattelee, että pitää saada semmoinen niin kuin ryminä aloitus, niin silloin tällainen niin kuin päiväohjelma on hyvä ja tuo niitä tuloksia nopeasti. Mutta esimerkiksi itsellä niin en aio ihan joka päivä syödä tällä tavalla, koska sitten välillä on aika niin kuin kuluttavia urheiluja, että jos on siihen mennessä, kun pitää mennä pelaamaan, niin juonut 2 seikkiä ja syönyt patukan, niin ei vaan sitten jalka kulje, että täytyy vähän eri tavalla syödä, mutta seikki aamupala, sitä mä suosittelen. Mä suosittelen ihan jokaiselle, vaikka pudottaisit painoa ja vaikka olisi mikä, niin seikki aamupala. Se on ihan ehdoton, se pistää verensokerit heti aamusta kunnolliselle taajuudelle. Ja täältä löytyy näitä välipalavaihtoehtoja. Se avaintekijä välipaloissa on, ja yleensä kaikissa aterioissa on se, että jokaisella aterialla sulla on siellä hiilareita ja sulla on proteiinia. Eli se, että syö mandariinin ja omenan välipalaksi, niin kuin näin ensiajatukselta voisi ajatella, että no voi vitsi, sehän on hyvä välipala, että hedelmiä, raikasta. Niin ei, kun syö vaikka se omena ja keitettyä kananmunaa tai leipäjuustoa tai jotain, missä on proteiinia, niin sen omenan kanssa. Tai tee vaikka mandariinirahkaa sitten, että otat hyvää pehmeänmakuista rahkaa, pilkot mandariinit sinne. Eli siellä pitää olla niin kuin sitä proteiinia joka aterialla. Lautasmalli on meille varmasti monelle tuttu, mutta tässä kehotan testaamaan tai kokeilemaan katsoa omaa lautasen kokoa. Nimittäin meillä aikaisemmin me syötiin Teeman 26 sentin lautasista, joka on itse asiassa aika iso. Ja sitten me vaihdettiin tuommoisiin vanhoihin Arabia joihinkin, ja ne on noin 21-22 senttiä. Niin mä laskin sen ison lautasen pinta-alan, sen pienemmän lautasen pinta-alan, ja niillä on eroa CD-levyn verran. Miettikää, kun tähän CD-levyn päälle mättää ruokaa, kuinka hirvittävän paljon enemmän ruokaa se on yhdessä annoksessa. Ja on todettu, että se pieni, se 22 sentin lautasellinen, se riittää ihan täysin. Se on ihan sopivan kokoinen ruoka-annos. Eli jo sillä, että sä päätät syödä sen yhden annoksen kerralla ja sä otat vähän pienemmän lautasen, niin se on jo, se on jo iso askel. Sieltä jää paljon kaloreita puuttumaan ja silti sä voit syödä todella hyvin. Eli tätä mä suosittelen ehdottomasti, että tsekkaapa minkä kokoiset lautaset teillä on, että mitenkä syötte. Sitten vielä se, mikä täällä on ihan niin kuin loistava juttu mun mielestä, täällä on tämä listattu nämä suositellut syötävät. Ja meillä on ruokamitta on tässä näin mukana. Eli proteiinia, se kämmenellinen, sitten kasviksi 2 nyrkkiä, hyviä hiilareita 1 nyrkki. Ja tänne on listattu tosi paljon. Jos nyt ajatellaan, että kun täällä on vaikka paprikaa. Niin jos sä oot allerginen paprikalle, niin sä voit oikein hyvin noudattaa Neolife-ohjelmaa, kun ei sun tarvitse syödä sitä paprikaa. Sä voit korvata sen sitten jollain muulla. Tai jos sä et pysty syömään erilaisia kaaleja tai rajallisesti, niin sit syöt jotain muita kasviksia. Että se ei niinku sulje keneltäkään mitään pois. Jos sä syöt mieluummin kasvista, niin sä pystyt sieltä löytämään niinku kasvikunnan proteiinia. Tai jos et sä syö vaikka lihaa, syöt pelkkää kalaa, ihan loistavaa. Eli jokainen näistä listoista pystyy muokkaamaan sen itselleen sopivaksi, ja niin se kannattaa tehdä. Et miettii ihan sitä omaa arkea, omaa elämää, omia ruokatottumuksia ja näillä ohjeilla muokkaa niitä sellaisiksi, että sä pystyt niitä noudattamaan. Et jos sä teet jotain aivan ylitsepääsemättömän hienoja ja kummallisia juttuja sinne ja sitten se on kauheita tuskaa, niin ei niistä tuu sulle tapoja, vaan ota nämä asiat sellaisena, että ne sopii sinne sun elämään hyvin. Mitä muuta sieltä oppaasta löytyy, niin liikunta, se todellakin tukee painonhallintaa, ja niin kuin Johanna sanoi tuossa, se on hyvin tärkeä tässä. Monesti käy niin, että kun aloittaa Neolife-ohjelman kaltaisen ruokavalion, niin proteiinin määrä on vähän isompi kuin mitä se ehkä on ollut
Ja sama kuin siinä kehonpuhistuksessa, siellä sitä kuitua ja muuta tulee syötyä niin paljon, niin miten se Johanna sanoi, että jotenkin vatsa menee lukkoon. Eli liikunta, kävely, semmoinen runsas vedenjuonti edesauttaa sitä, että se olo pysyy hyvänä. Ja täällä on annettu sulle ohjeita, jos on vaikka semmoinen taso 1, noudata tätä, jos liikut tällä hetkellä vähän tai et ollenkaan ja koet, että kuntosi on huono. Sitten siellä taso 3, noudata tätä, jos koet olevasi fyysisesti hyvässä kunnossa, liikut paljon tai kohtalaisesti. Eli sieltä jokainen löytää sen oman tasonsa, millä tavalla sitä liikuntaa voi ottaa arkeen mukaan. Ja tämä seuraava sivu tässä, yksi tärkeimmistä, suunnittelu. Kun suunnittelet ostokset ja listaat ostoslistan, kun menet kauppaan, niin kauppalaskukin on pienempi, kun sieltä puuttuu kaiken maailman heräteostokset ja kaikki mahdolliset sösseröt ja hösseröt. Se on muuten, että kun joskus joku ajattelee, että ai, että kauhean seikkiä patukoita, niin ihminen rahaa. Mutta siinä ei tule ajateltua sitä, että se raha jää pois sieltä kauppalaskusta. Eli moni on huomannut, ja itse edelleen, vaikka mä käyn siis paljon kaupassa, niin välillä mä edelleen hämmästyn kassalla loppusummaa, jos mä katson, että kuinka paljon kaikkea mä oon ostanut, että miten se loppusumma ei olekaan niin iso kuin mä jotenkin ajattelin silloin, kun me ostetaan fiksusti. Niin se on se on erinomainen asia. Ja tämä päiväkirja tarkoittaa sitä, että tähän suunnitellaan etukäteen. Ei niin, että illalla kirjoitetaan, mitä on päivän aikana syöty, vaan kun sä mietit sun työpäivää, monelta sä heräät kotona, monelta pitää lähteä, mitä sä pystyt syömään lounaan, käykö sä työpaikka ruokalassa. Siihenhän tämä opas on ihan mahtava, kun sä voit sieltä sitten valita sieltä noutopöydästä, että okei, toi ei kuulu tuohon mun ohjelmaan, mä en ota sitä nyt, ehkä perjantaina vähän. niin, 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 niin sä voit suunnitella tänne sen sun päivän monelta, mitä ja niin kuin kuinka paljon. Koska me ihmiset ollaan sellaisia, että kun se lukee, vaikka sä oot itse sen kirjoittanut, kun se lukee siinä, niin sitä tulee noudatettua. Mä aikoinaan, tästä on useita vuosia, halusin testata, että miten tämä ohjelma toimii. Mä 4 viikkoa kirjoitin jokaisen sisäänhengityksenkin tänne kirjaan niin kuin tosi hyvin. 4 viikon jälkeen mulla oli niin mahtava olo ja mä ajattelin, että tämä homma mä niin kuin osaan. Ja ajattelin, että mun ei tarvitse kirjoittaa sitä päiväkirjaa enää. Niin 5. viikon ensimmäisenä päivänä mä sorruin. Kun mulla ei ollut ohjeita päiväkirjassa. Niin samalla kun mä tein ruokaa pojille, niin mä löysin jotain hapankorppua ja maksamakkaraa. Ne ei kuulunut tähän ohjelmaan millään tavalla. Ja sitten niitä ruokaa laittaa laitoin. Ja mä mietin, että jaha, en mä nyt sitten osannutkaan tätä vielä. Ja jatkoin sen päiväkirjan pitämistä. Ja kun tätä suunnittelee, ne hommat oppii. Sä totut tiettyyn ruokarytmiin, ruokatapoihin ja sitä kautta sä alat saada niitä tuloksia. Ja tuloksista puheen ollen, niin Tarja, tervetuloa tänne ruudulle juttelemaan mun kanssa hetkeksi aikaa. Laitetaan tuo tuolta pois. Pääseekö sä muuten, saako sä auki, kun mä äsken laitoin sut kiinni? Tuosta video. Äsken muuten. Start video later. Tuliko se nyt? Nyt kuuluu, mutta ei näy. No niin, no se on hyvä, kun kuuluu kuitenkin. No niin, kuuluu. Ja No niin, katsotaan kohta sitten kuvaa. no niin, Jos moikka et... kaikille. Mä olen tosiaan Tarja Ylitorniolta ja sitten Liina halusi vähän kuulustella minua, niin ihan ja yritän vastata. itse asiassa mä teen nyt sillä tavalla, että mä laitan tänne sun kuvan tänne näkyviin. Joo, Niin sitten tämä kuva kertoo paljon ja sä kerrot sanoilla vielä sitten. Kuva on sun postauksesta. Siellä on vasemmanpuoleinen punainen paita heinäkuussa ja sitten helmet on kaulassa lokakuussa. Mitä tuossa välissä on, Tarja, oikein tapahtunut? no minä päätin, kun meillä oli se konferenssiin lähtö silloin syyskuussa, niin minä päätin silloin heinäkuun loppuviikoilla, että meillä liikkuun ensinnä
Ja sitten minä otin käyttöön tuon Neolifein painonhallintaohjelman ja olin niin ajatuksena, että mahtuisin niihin kesävaatteisiin, mitkä olivat vuodelta, olisiko ollut 20. Ja sitten siinä hyvän Neolife-ohjeen mukaan otin sen ruokavalion käyttöön ja sitten liikuin tosi paljon, että kävelin joka päivä semmoisen, aloitin 3 kilometrillä ja sitten siinä vaiheessa, kun oltiin siellä syyskuun paikkeilla, niin olin menettänyt 10 kiloa painostani ja olin itseeni aika tyytyväinen ja pikkuhiljaa sitä on sitten lähtenyt vähän lisää, että nyt on 14,5 kiloa kaiken kaikkiaan tuosta heinäkuun painosta pois. Se on aika iso määrä. Miten huomaatko sä se itsessäsi päivittäin tai jossain niin kuin arkielämässä? Huomaatko sen, No, että kyllä sen huomaa sillä lailla, että on helpompi liikkua ja sitten on helpompi, että mulla alkoi olleen sillä lailla, että tuntuu, että ei saa niitä kenkiä jalkaan, kun on semmoinen ähky ja semmoinen olo koko ajan, että ei jaksa tehdä mitään ja väsytti ja sitten kun minä olen sijaisena tuolla päiväkodissa, niin siellä kun pienten lasten kanssa touhua 8 tuntia, niin se oli aika rankkaa silloin alussa, että kyllä nyt on ollut niin paljon helpompaa ja tosiaan polvi on vähän viallinen, niin se on nyt sitten kiittänyt kyllä siitä, että on painoa lähtenyt. no ihan varmasti. Jos ajatellaan, että kun oikealla tavalla tekee ja sitä rasvaa palaa, jos on 14,5 kiloa, niin se on 29 voipakettia. Niin, Ihan hirveä määrä, jos se ajattelee voipaketteina. niinpä. Ja Tota, sitten onhan se olo paljon pirteämpi, kun syö terveellisesti ja säännöllisesti. Että mä olen aina syönyt vähän sillä lailla, että mä olen aamulla juonut pannun kahvia ja syönyt sen ensimmäisen ruoan 5 aikana illalla. Että mä olen ollut perhepäivähoitaja ja se oli vähän semmoinen se elämänrytmi silloin, että ei joutanut koskaan 11 syömään, niin sitten 5 syötiin ja sitten sitä koko illan napsi jotakin. Ja painoa oli silloinkin paljon, mutta nyt sitten oli vielä enemmän, kun 16 vuonna aloin pitää kirpparia ja siinä sitten söin kaikkia makeaa, kun ei ollut aikaa syödä ruokaa. ja aika jännä söit makeaa, kun ei ollut aikaa syödä, mutta sitten oli kuitenkin aikaa syödä sitä makeaa. Että niinku, ja nyt sulla on ollut hyvin aikaa syödä Neolife-ohjelman mukaisesti, ja se niinku näkyy, toi kuvapari on aika huima. No kyllä se on, ja siis olo on huomattavasti parempi kuin tuossa heinäkuussa, ja Mm. kyllähän se, kun jättää kaiken semmoisen turhan pois, niin helpottaa. Kyllä. Hei, mä sen verran tuossa, mä tiedän, kun asiasta juteltiin, niin sä kerroit, että sitten kun oltiin siellä Marbejan konferenssireissulla, niin onko sulla niinku sieltä heinäkuusta lähtien kaikki mennyt aivan sävellysten mukaisesti koko ajan? No ei ole mennyt, kun silloin reissun jälkeen niin tuli semmoinen, että ei se paino lähti tippunutkaan enää joka viikko, ja se pysähtyi siihen, että mullahan oli silloin semmoinen 10,5 kiloa jokseenkin lähtenyt sitä. Et siinä oli semmoinen jonkunlainen tauko, että se ei tippunut, mutta miehän jatkoin silti sitä terveellistä syömistä ja liikkumistakin aika paljon. Ja nyt sitten jouluaikana, kun tuli syötyä kaikkea vähän liiallista, niin sitten se paino oli sillä lailla, että se on 2 kiloa oli tippunut ennen joulua ja se on sitten tippunut joulun jälkeen vähän enemmän. Säkin etkö tehnyt kehon puhistuksen vuodenvaihteen jälkeen? Joo, tehin sillä lailla, että minä aloin, muistaakseni se oli 5. päivä vai 3. päivä, kun mä olen aloittanut sen. Ja sitten siinähän mulla lähti se 2 kiloa ja se nyt on vielä toistaiseksi pysynyt ainakin pois. Joo, Että se oli nyt, kun toissa päivänä kävin siellä puntarilla, niin oli se 14,5 kiloa siitä heinäkuusta. joo. Ja suuntahan on alaspäin. Yleensä me toivotaan, että meillä kaikissa asioissa suunta on ylöspäin, mutta tässä me toivotaan, että se on alaspäin. Niin.
Hyvä. Hei, kiitos tosi paljon Tarja, kun kävit kertomassa. Se, mikä mulla tuossa niin ajatus herää, että silloin kun nämä tavat on opittu ja niitä noudatetaan, niin siellä oli reissu välissä ja on joulua välissä ja silti se paino niin kuin pitkässä juoksussa menee alaspäin, että kun tätä hommaa tehdään oikein ja terveellisesti, niin niitä tuloksia tulee ja se homma ei kaadu yhteen reissuun tai se ei kaadu pizza-iltaa ja viinilasiin. Mutta jos ne on niitä niin kuin, arkipäivän juttuja, niin ei se homma silloin myöskään oikein yhdellä hyvällä päivällä. Että oot Tarja hyvällä tiellä ja on mahtavaa nähdä, että minkälaisia kesävaatteita sulla on ensi kesänä. Niin, toivottavasti on uudet vaatteet. Niin, näin toivotaan. Hei, Ja kiitoksia. pari kokoa pienemmät vielä. Niin, totta kai, ei me muusta puhutakaan. Mutta hei, kiitos Tarja ja kiitos Johannalle vielä, että olitte tässä antamassa omat kommenttinne ja omat fiiliksenne tästä. Ja kyllähän se niin on, että kun sitä painoa saa pois, turvotusta saa pois, niin energia, hyvä olo, eikä pelkästään ne, vaan jos ajatellaan, että millainen terveysteko se on omalle itselle, että puhdistaa sitä kroppaa, pudottaa painoa, kun sitä ylipainoa on ja vyötäröllä on, niin kun sitä sieltä putoaa, niin se on ihan uskomattoman iso terveysteko. Hei, mulla oli tämmöistä asiaa tässä. Nyt olisi ihan hauska, jos joku vielä haluaa jotain tässä sanoa, kysyä, kommentoida, niin tulkaa ihmeessä kamerat auki moikkaamaan, niin otetaan vielä ihan lyhykäisesti, jos jollekin jonkunnäköinen asia tai kysymys vielä on. Mä laitan tässä vaiheessa tämän nauhoituksen pois. Joo.